Saattais lightningel. Otetaan lightning. Mulla meni äsken aika hyvin lightningilta. Mä vedin 97 tapon putken yksi päivä. Okay. Se meni aika hyvin. Tosin tää on vähän huono edelleenkin noissa ilma-aluksissa. Minulta tippui juuri skyythän, minua harmittaa. Ai, tuollahan olisi pisteitä tarjolla tuolla alla-alape. Sinne siis. No sinne. Oh shit! Älä kaadu. Yes. Mistäs mä pystyn ajamaan kaasupohjassa tonne? Tästä vasemmalta. Ai tässä on tie sinne, oho. Aika tylsä. Mistähän mä pääsisin sinne nopeet? Mennään sitä laittaa. Joo, se on meidän oma miinu. Käsijarru olisi kiva tässä vehkeessä. No ei tää paljon tarvi, kun painaa jarruja kääntää, niin tää menee aika sladissa. Paljon siellä aikaa? 2 minuuttia. Kukkuu. Ai, siellä on muuten tyyppi tuolla mäen päällä. Se taas kuulee. Tossa oli äsken juoksenteli tuolla. Se käyn tsekkaa täältä seinustalta. Täällä jotain jännää. Nope. Ai! Jaha. Moi Joni. Moi. Iso lentsikka tulossa. Mistä päin? Etelästä. Aa. Se on tiimikon. Mikäs tää seuraava paikka muuten menee sitten? Survan networkille. Se menee sille puolelle, eli toiselle puolelle tukikohta. Valmiiksi. Milles puolella se on? Niinku ilmansuunnissa. Niinku tuolla itä-etelässä. Ai, tällä puolella siis. Hetkinen, onks noin vihollisen? Ei. Minkä takia niitä ei voi maalata ja minkä takia ne ei näy? No ihan sama, meidän oman turvallisuuden vuoksi räjäytyne, sori vaan. Lentsikka. Täältä tulee muuten täältä mäen päältä ohjuksi. Missä minä oon? Niin näyttää tulevan. Minulta lähtee kota henki niitten kanssa. Mä oon tässä niitten alapuolella ikään kuin, niin ne ei pysty ampumaan tänne paskista. Ai, sain vielä sen tää pojo. Hoitsit kotiin. Mitä you have been firing ally for? Sinä olet tehnyt mitään. Tuolla on tuo. Tuolla on tyyppi. Napsista. Tää termaali on nimittäin aika ksiit tässä näin. Op! Antiturretti. Ei ku antivehinkoturretti. Joo niin on. Et turhaan maininnu. En mä jaksa. No joo, mitä pestää suutta. Mä ajattelin. Että se olisi mukava yllä. Tässä on muuten niitten toi base. Eihän täällä voi miinoja olla. Ei voi olla.
siihen on joku räjähtänyt, mutta se on varmaan räjähtänyt spontaanisti. Wow. Kova on tulitus ainakin. Joo. Pojat on järjestänyt meille tervetulias ilotulituksen. Ihan selkeästi. Niin, se eihän se mitään muuta voi olla. Nokka kohti vihollisia. Tuolla on tyyppi. On sillä katolla jotain sakkia. Tai varmaankin oli. Oi vitsi. Too much shit in the air. Oho! Meillä on ihan IT-torjunta Lightning tässä kivasti. Ilmatorjunta. Eikö te ootte se ilmatorjunta? Niin, torjumme ilmatorjuntaa. Kymmenen panosta ennen. Joo, vähin ovat tässä räiskissä käynyt. Oh shit! Oh fuck. Mä saat olla jumissa täällä. Olis täällä minuutti aika. Panoksia, antakaa panoksia. No. Tai nyt työnnä minuun. No mä haluun panoksia tästä pois. No. Jäätä spässään. Meen hakemaan panoksia. Tästä se spässäily vasta alkaa. Niin kuin kaikki muutkin tulee spässäilemaan. Niin. 37 panosta. Mulla on 29. Oho. Ajoit nähdä pärästi suntikanali. Ajoin vai? Joo. No suntikan eturenkaali, mutta kuitenkin. Ja killasit samalla se suntikan seinään. That's what I do. Katoin Niko sen videon, minkä olit editoinut siitä viime kerrasta, niin se oli kyllä... Sillä oli hyvät leikkaukset kyllä. Vitsi just se ihme Lightningin kiilaus sinne päin kalliota oli kyllä ihan... Niin siis aika spässäilyä just, että en voi ihan itteni syyttää täysin siitä, että se vaan läpähti silleen oikein kuin rakettimaisesti siihen seinään. Pitäkös myö olla lavalta alassa vai meneekö myö tästä vielä eteenpäin? Kolme minuuttia aika. Niin. Käy vähän tsekkaa, onko täällä miinoja maassa. Onko siellä jotain? Muuta kuin oma lensikka. Tää on nimittäin aika lähellä tota warp-keittiä, vihollisen warp-keittiä. Joo, alkaa olemaan.
Nyt on varmaan 2,5 minuuttia aikaa. Pistää ainakin toi tykki paskaksi tosta. Ennen kuin joku ottaa sen. Hetkinen, eikö tässä muuta parikin tykkiä itse asiassa? Näin voisi olla, että... Vähän joka sivulla taitaa olla. Fallanks turretti killi. Kukkuluuruu, mitä kuuluu? Etäs kyllä näy. Hetkinen. Varmaan tuossa toisella puolella. Sitten tuo tulla ilmaturretteja. Ilmaturretti on joo. Ai tuolla on. Onks siellä, onks siinä panos sun tikkaa? Täällä. Ei täällä ei oo mitään. Me ollaan Samin kahdestaan täällä. Meidän yläpuolella on iso lentsikka. Se on varmaan huono juttu. Eikö sillä on kavereita kiusan? No, minä pistin pari pallanksia sieltä paskaksi. Se nyt enemmän varmaan mitä meidän täällä olisi tehnyt. Aha, mikäs kikkailija täällä? Täällä on melkein 3 minuuttia vielä. Aina on varmaan hävinnyt se jossakin pelissä. Aha, siellä joku lentäjä S pisti paskaksi ton lightingin. That's nice. Ässä-lentäjä. Joo. Oho! Mitä? Kato mihin kävelet! Holy shit, täällä on paljon tyyppejä täällä. Missä piippu siitä minun nenäestä pois? Joo, täällä on nyt... Hei, mun takana tulee, jos viittitte yrittää ampua. Missä sä oot? Se teidän yläpuolella. Teidän yläpuolella? Arvaa vaan, miten hyvin taipuu tää piippu. Hyvin huonosti. Mutta sitä ammutaan aika paljon. Joo, huomioon. Juh, minä lähden sen perään. Lähde perään, koska sä tiputat sen tai noin tiputtaa sen. Joku sen tiputti. Saitko edes assisti? En saanut, mutta... Puolta minuuttia vielä. Does not bother me at all. Niin, kun et edes kuollut. Niin, se näytti vähän pahalta. Lensin sinne vähän... turhan uhmakkaasti. Ai kato, siellä on jotain. Heavy tankki. Ei you shit. Suunta. Tuolla. Tuolla. Tuolla kaukana etelässä. Mä vähän härnään sitä, jos se lähtis siitä. Eipä se nyt. Osuin siihen. Nyt rupes ampua kai sua. Kyllä. 2 osumaa. 50 sekkaa. 3 osumaa. 4 osumaa. 5 osumaa. Ei vitsi minulle! Sain sen. Jes, ihana. No mäkin saan aika paljon, kun se tuli squad kill assisti tai jotain. 700 XP. Niin, squad kill assisti. Minä tapoin sen. Hetkinen, tota... En mä ois varmaan enää osunut, kun se nimittäin lähti liikkumaan, joten ei se nyt silleen haittaa. Toi on kyllä melkoisen hullu mies. Mikä? Moskiitto, mikä lähti tossa... Me joudun hakemaan Samin panoksia, jos tää Gandalfi lähti sitä vittua. Mee pois! Oikeesti, Urpo! Miten tätä ohjataan? Ei se haittaa, jos mä oon tässä vähän tälle. The facility is ours. Panoksia, kiitos. Ajan pakki päällä. Täällä on tää tolppa, täällä on ammus suuntikkakin. Joo. Molempi parempi, koska sitten meidän saa tuplasti niitä. Se on niinku täynnä ihan alta aika yksikö. Nimittäin nyt. Yrittikö joku ampua mun? Oho. En ollu ainakaan miemiä ajoin nimittäin omaa yli tässä ihan muuten voi. No. Will not be tolerated. No mitäs oli keskellä tietä? Mitenkin tässä pitäisi olla joku sääntö, jos tielle jää alle, niin ei ne lasketa. Huomasitko sä, missä oli se fallanksi? Mm.
Mä ammuin sitä tuossa. Nyt kyllästyin ampumaan sitä ja päätin, että fiksumpi on korjata tää omaa laitetta. Joo, se räjähti. Ei kannata olla liian lähellä noita torneja, kun sieltä tulee niitä C4-spellejä. Iskä. Onko siellä jotain? Nyt sinne voi aika lämpimmiksi ampua ennen kuin omat on vienyt sen täysin. Voisi kai auttaa sen verran Sammi, Jonia, että ampuu tän yhden ilmatorjun ainakin tästä paskasta. Sehän heti helpottaa. Joo, eihän täällä ole ketään. Kovin on autio. Aha, joku meni hyppypädille jonnekin. Onko sulla mitään pimmeen näkösin? Ei. No aika ankeeta sitten on sillä tehtyä vettä. Tuleeko tätä vihollistankkia täältä näin? Ei ole kyllä vihollis mitään sieltä suunnasta. Se on kyllä totta. Galaxy lentelee tuolla ihan warpgatein päällä. Galaxy, niitä ei lasketa. Oi vitsi, nyt tuli jostain iso paukku. Ai, se oli oma. Meinasi ampua sitä. Tää ei oo yhtään varallista, nimittäin niitten warp-gate on tämän mutkan takana kai. Ei se mitään. Lentokone on tossa meidän yläpuolella. Moi! Hei, pällikät! Teillä on tyhmä kupoli. You should feel ashamed. Tää on vähän niinku tulis nurkkiin kuseeskelemaan. Mm. Ja tein mitään muuta purposeen oo. Hui vitsi. Jaa. Aika tylsä. Mises täällä olisi oikeesti vihollisia? Rasnu Biolabilla olisi vihollisia. Ajetaanko sinne? Täällä on vihollisia kyllä. Sinne siis. The way. Mikäs täällä on räjähtänyt? C4-mies tapoin sen. Dääpädäpädää. Ui. Ouh, mikäs siinä on joku monta. Onko siellä tornissa vieläkään ketään? Ah, nyt siellä näkyy tyyppi. No, ammui on maa hyvä. On siellä vihollinenkin. No, tää hankala nähä. Mistäs meidän pitää muuten kiertää tuon? Varmaan aika kaukaa. No äkkiäkäs tällä pääsee. Ainakin kun on performance 3 laitingissa, niin pääsee kyllä. Joo, ilman sitä pääsee vähän hitaammin. Tuolla on kyllä aika paljon isoja lentsikoitakin. No on siellä meidän omiakin. Hetkinen, mikäs tuolla rinteessä on? Tuu. Meidän oma. No mä otan panokset täyteen Iallafalla. 33, 37. Pääsisikö tästä ylös? Sä saatat vaikka päästäkin. Mä en usko, että mulla on. Eikö hetkinen, mä oon ajanut tosta joskus ylös. No se vähän riippuu miten kappeeks tai jyrkäks tää menneet. Ei tää kauhean jyrkkää. Pitää vaan hyvää vauhtia yllä, niin hyvin se menee. Uskoisin ilman boosteekin. Tosin se on kyllä aika kälysti ilman boosti. Tuolla menee vihollisen. Saitko, Niko? Se on siellä kiven takana. Vieläkin tuli sivuosuma. Yes. Kuoli. Tuolta on. Tuo on varmaan meidän suuntikka, joo. Siellä on ilmatorjunta. Lentsikka.
vapauttaa ihtiä. Jääkö siitä lentäjä henki? Ei varmaan. Ai, tätäkö me ammutaan? Päivää. No, maksi tulee yläkerrassa ainakin. Joo, se ainakin mua aikaisemmin tuossa pämpitteli, se oli vähän rasittaa. Joku yritti lukittaa. Naps. Mistä joku lukittaa koko ajan? Son of a bitch. Tuossa meidän oikealla puolella on muuten sitten panosturretti, jos on tarvitsi. Panosturretti? Oh joo. Shit. Se ampuu panoksia. Mikäs se oli? Oma ajopäällä. No, täydellinen osuma ja ei mukaan tippunut. Fuck you. No niin, assisti. Tulo tyyppi. Napsista. Tää siitä squad spot bonuksen. Tuolla ovella pyörii paljon porukkaa. Vähemmän yllättävästi. Yläkerrassakin on tyyppi. Tuolla Crownilla ja Zurvan Pump Stationilla on... on punaisten uusi rintama menossa meidän, meille päin. Mä en tiedä, saisiko siellä vähän kiinnostavampia taisteluita kuin täällä reunassa. Ai kun tää massa spämmi toisten. Niin, ei toi oikein... Tää nyt ei oikein sille. Mutta se on 97% vihollista. Niin, siinä on pumpilla, mutta Crownilla olisi vielä tällä hetkellä tasatilanne. En tiedä, mä veikkaan, että ne menee Zurvanille toi Pump Stationin porukka. Crownille näköjään. Pitää kahtoa, jos ne menee Zurvanille, sit voi mennä, koska Crowni on ihan kauhea pakka taistella tankilla. Se on kyllä totta. Siitä ei tuu kuin itku ja poru. No. Nyt mulla on jo taas 10 tonni per houri tai noppiskin. Läisiköhän tästä ehjänä alas. Oh shit, tää on korkealla! Ui ui, kun oli lähellä kaatua! Ihan tyylikkäästi sä niinku vedit. Ai hitto. Siltä se näyttikin, että nyt oltiin aika kylellä jo. Tästä saan kohta panoksia nimittäin. Tästä saa nyt panoksia. Ai siellä on aijaa. Panosturretti. Itse asiassa edelleen. Turretti eli siis sundikka. Niin. Vai vö. Voisin antaa kyllä sille pisteet. Saaks tästä vielä pisteet? Saa. Leps. This facility now belongs to the Venus. Raja karkuu. Ei sit, se ei pisteet kelpaa. No. Mä ajattelin, että mä oisin työntänyt vauhtia. Kaikki ajaa väärää suuntaa, paitsi minä. Niin, mikäs meillä oli seuraava suunta? Zurvanille näyttäis menneen sieltä se porukka. Okei. Okay. Me mennään sitten... Miten se hemmetin kaukaa me pitää kiertää Zurvan? Ei se oo paha. Täällä on sit vihollisen ajoneuvoja, Niko, jos kiinnostaa. Kiinnostais. Hop! Heavy tankkia ja harasseria ja... A-lukkoa! Mikäs ajoneuvo sen? A-lukko. Se on B-lukko, on niinku parempi versio. Huonompi versio. Niin. Pistä tähän vähän savua. Tuollahan noit. Miten meidän mukaan osuu noin? Fuck you. Näistä pois. Ahuu, vielä osu tuo lukko. Täällä oli ainakin korjaajia tässä tielle. Estä pois, idiotit. Tuo räjähtää ihan nytte. Oks. Au! Tää on vähän vaarallinen paikka, Sami. Jos te rupee ampumaan kovastikin, niin se kuolet siihen. Tää on nimittäin paljon fiksumpi paikka olla täällä rinne vaikka. Mä muistan Maxilla, kun mä pelasin täällä rinteellä aika paljon. Tai johonkin muualle kuin siihen.
näyttää vähän huolestuttavalta toi. Oho! Ah, oma ampu. Joo, näköjään. Nice. Millä se ampu? Singolla varmaankin. Ei, siis tankki. Ai, oma tankki ampu. No, that's nice. That's splendid. Sanoisiko jopa testicular? Oh fuck. Tää on kyllä aikamonen clusterfuck. Saat sä uuden tankin varmaankin. Saan mä varmaan, mä lopettelen tältä erää. Joo, mä lähden vielä käymään siellä lännessä päin, koska tää on tylsä. Tällä crownillakaan paljon on meininkiä, mutta vähän kuitenkin. Oh yeah. Oh shit, mä jo johonkin ikuiseen kuoppaan. Oh nice! Oh nice! Oh my fucking god, this is nice. Nice! Hei! Kenttädesigneri! Fuck you! Fuck you! Täällä on niinku tankkisotalla tavaraa jumissa. Tää on ihan helvetin monen sumppu. Oh wow, thanks! Hei! Kenttädesigneri, oikeesti, fuck you! Kuka idiotti keksi tämän? Hei, tehdään tämmönen 200 metriä leveä kuoppa, et jos sinne tiput, niin sä oot siellä sitten. Reilu peli. Reilu peli on perseestä.